Harva siviili tietää, miten nämä Santahaminan sotilassaaren portit pitävät sisällään. Porttien takana löytyy luonnon ja kulttuurin aarresaari. Useimmille suomalaisille Santahamina on vain salaperäinen saari tai saariryhmä Helsingin edustalla, sillä saareen pääsee vain luvan kanssa. Tuhannet ihmiset vierailevat silti vuosittain saaressa katsomassa siellä palvelevia omaisiaan tai osallistumassa järjestetyille retkille ja erilaisiin tilaisuuksiin. Varusmiesten valatilaisuudet antavat jo kävijöille mielikuvan siitä, minkälainen paikka Santahaminan sotilassaari on. Hienot rakennuskokonaisuudet, muistomerkit ja mahtavat puut luovat lähes epätodellisen tunnelman. Santahamina on aikamatka Suomen historiaan ja menneisyyteen vain 3 kilometrin päässä Helsingin keskustasta. Jotta ymmärtäisimme Santahaminan historian ja nykyisen luonnon vankan yhteyden, otamme oppaaksi Santahaminassa pitkään asuneen Sotahistorian laitoksen entisen johtajan ja luontoharrastajan Jarmo Niemisen. Ollaan Santahaminassa, ikivanha Uudenmaan tai Keski-Uudenmaan edustalla oleva saari Vantaanjoen valuma-alueen edessä. Aikoinaan tänne jo viikingit ihastuivat tähän paikkaan ja tänne jäikin viikinkiaikoon päätteeksi niin pysyvä asutus. Ja siitä lähtien tämä alue on ollut asuttuna näihin päiviin asti. Santahaminan 400 hehtaarin kokoinen saari on täynnä korvaamattomia luontokohteita, kulttuurihistoriallisesti arvokkaita rakennuksia ja erilaisia muinaismuistoalueita. Muinaisen Santahaminan kylän rakennuksia on etsitty vuosikymmeniä, kunnes muutama vuosi sitten Helsingin yliopiston arkeologit selvittivät, että näiden kumpujen kohdalla nimenomaan on sijainnut aikoinaan olleen talon keskusuunit. Ja niiden uunien paikoille on lähtenyt kasvamaan nämä petäjät, männyt, jotka ovat iältään jo yli 300-vuotiaita. Tässä on 400-500 vuotta sitten sijainnut Santahaminan kylän yksi rakennuksista. Saarelta on tavattu peräti 250 uhanalaisluokituksessa olevaa kasvi- ja eläinlajia. Puolet saaren pinta-alasta on vanhoja ja paljon lahopuuta sisältäviä mänty-, kuusi- ja lehtimetsiä. Yli puolet saaren metsistä on yli 100-vuotiaita, mikä on eniten koko Uudenmaan alueella. Saaren vanhimmat puut ovat noin 400-vuotiaita. Santahaminan metsien peitteisyys on ollut sekä luonnon että siellä palvelleiden varusmiesten koulutuksen etu. Kanahaukkakin on löytänyt vakituisen pesäpaikan Santahaminan metsistä. Näin alueen metsien arvoja kuvaa luontokartoittaja Keijo Savola. Santahaminan metsät, niin ne on näitä Helsingin kääpälajistolta ehkä arvokkaimpia. Täällä on muutamia muita samantasoisia alueita, Kivinokka Vanhakaupunginlahden kupeessa ja muuta. Santahaminan ehkä suurin arvo on se, että täällä on 200 hehtaaria tällaisia hyvin säilyneitä metsiä, jotka on pitkään kehittynyt luontaisesti. Näissä on erittäin hyvät puulajisuhteet, lahopuuta on runsaasti. Ja se, mikä on ehkä ollut pieni yllätys, on se, että täällä on säilynyt tämmöistä lajistojatkumoa. Täältä on tähän mennessä löydetty noin 90 kääpälajia. Niissä on 20 hyvin vaateliasta lajia, 10 uhanalaista tai silmällä pidettävää lajia ja parin lajin osalta niin Helsingin ainoat esiintymät. Tämä on ehkä semmoinen niin kuin merkittävä piirre on myös se, että täällä on samalla alueella niin tämmöisiä hyvin monipuolisia lehtimetsiä, usein lehtopohjaisia, vanhoja kuusikoita ja sitten tämmöisiä hyvin säilyneitä kalliometsiä. Santahaminan metsiä hoitaa nykyisin Metsähallitus. Metsähallituksen suojelubiologi Antti Belou pitää Santahaminan metsiä ja muita luontokohteita ainutlaatuisina. No, Santahaminan luonnossa on ehkä parasta se, että tämä on säilynyt pitkään vakiokäytössä.
käyttö on pysynyt hyvin samanlaisena muun muassa ampumaradolla, jossa on ollut avoalueita varmaan 100 vuotta ja niissä esiintyy semmoista pahdelajistoa, mitä ei oikein enää muualla etelärannikolla esiinny. Ja sitten nämä metsät eteläpuolella, Santahaminan eteläreunassa on kehittynyt kohti vanhoja metsiä, eli lahopuitten määrä on suuri. Niitä ei ole hoidettu sen takia, että nämä eteläpuolen alueet melkein kaikki on liikkumiskiellossa, eli nämä on pysynyt hyvin luonnon tilassa. Ja poikkeuksellista näille rannoille on se, eteläpuolen rannoille, että täällä ei ole missään oikeastaan polkuja. Jos kuvitellaan Helsingin muita rantoja, niin joka paikassa löytyy polkuja, ihmisten tekemiä polkuja, mutta Santahaminan eteläreunalta ei löydy. Ja tämmöinen pitkäaikainen käyttämättömyys tällä alueella niin on aiheuttanut sen, että tänne on asettunut myös semmoista lajistoa, tai itse asiassa säilynyt semmoista lajistoa, joka on pitkälti muualta hävinnyt. Ja sitten tänne on tullut uudislajistoa. Itse asiassa tämä eteläinen sijainti tässä Aavanmeren tuntumassa niin aiheuttaa sen, että nyt kun ilmasto on lämpenemässä, niin täällä on tämmöistä sopivaa vanhaa lehtomaista metsää täällä eteläreunalla, johon sitten asettuu etelästä saapuvia esimerkiksi hyönteislajeja tai sitten muita eliölajeja. Ja niillä on valmiit hyvät olosuhteet täällä odottamassa, johon asettua. Potentiaali tällä alueella on hyvin paljon. Että väittäisin, että tämä on yksi etelärannikon lajistollisesti tärkeimpiä alueita. Vanhempien satamien ja kauppamerenkulun paikkojen jäänteitä ei juuri enää näe Santahaminassa muutamaa laituria ja kallioiden välissä piileskelevää hiekkarantaa lukuun ottamatta. Luonto on sulkenut vuosisatojen aikana vanhat satamat syleilyynsä. Kustaa Vaasa tykästyi suurvaltasodissaan 1500-luvun alkuvuosikymmeninä Santahaminaan. Hän käskikin 1550 perustaa tälle paikalle kauppakaupungin. Perustamiskäskyssään hän ilmoitti, että kaupunki tulee perustaa satoja vuosia käytössä olleille hollantilaisten kauppa- ja satamapaikalle, Sandhamniin. Juuri tälle paikalle päätettiin perustaa ensimmäinen kaupunki Helsingin alueella. Myöhemmin se sai nimeksi Helsingin. Perustaminen epäonnistui, kaupunki siirrettiin Vanhakaupungin Lahdelle. Vanhakaupunki Helsinki ei oikein menestynyt merikaupunkina 1500-luvun lopulla. Nimittäin hollantilaiset kauppiaat eivät sinne päässeet. Reitti oli ahdas, vaikea. Kauppa jatkui Santahaminassa hämäläisten, uusmaalaisten kauppiaiden ja hollantilaisten välillä. Pietari Brahe, joka tuli Suomen kenraalikuvernööriksi 1630-luvulla, saikin tehtäväksi perustaa Helsingin uudestaan, paikkaa, missä voidaan käydä merikauppaa. Ja hän päätti, että Kustaa Vaasan alkuperäinen suunnitelma uudistetaan ja kauppakaupunki, silloin nimeltä Helsinki, perustetaan Santahaminan länsirannalle, tälle paikalle, missä me juuri nyt olemme. 2 kertaa on kaupungin perustamishistoriassa kaupunkia yritetty Santahaminan saarelle. Mutta mennäänpä välillä Santahaminan historiasta ja metsistä saaren keskellä sijaitsevalle laajalle hiekka-alueelle, jota kutsutaan Saharaksi. Juuri sieltä löytyvät Antti Belovin mainitsemat arvokkaat pahdealueet ja niiden mukana monet harvinaiset hyönteiset. Tältä Sahara näyttää kuvattuna ilmasta. Ja tältä silloin, kun alueella on toimintaa, joka on välttämätöntä myös luonnon monimuotoisuuden kannalta, sillä se pitää hiekka-aavikon avoimena kasvillisuudesta. Ensimmäinen valmiin! Helsingin yliopiston museomestari ja hyönteisasiantuntija Jaakko Kulberg suitsuttaa Saharan ylläpitämää hyönteislajistoa. Tämä Sahara on ehkä yksi mielenkiintoisimmista alueesta täällä Santahaminassa. Just tämän suuren avoimen hietikko biotooppien määrän takia. Ja esimerkiksi tällä paikalla esiintyy tuommoiset 20 uhanalaista perhoslajia. Tässä on tosiaan alkukevään lajistoa. Tässä on muun muassa mäntyyökkönen. Alkukesään lajistoon kuuluva haarukkakehrä ja koiras. Ja sitten nämä on toukonirkkoja. Laji elää koivulla.
Täällä on paljon avoimia alueita, useita yli 2-3 hehtaaria avoimia ampumaratoja ja ammuntoalueita ja sitten tämä Saharanettinen lentokenttä. Ja kaikki nämä paikat yhdessä on pinta-alaltaan niin merkittävä, että nämä varmasti vaikuttaa suurella alueella Helsingin ympäristössä niin kuin siihen, että miten joitakin lajeja esiintyy avoimiksi käyvillä alueilla. Esimerkiksi vaikka tienpientareilla ja tämmöisillä. Saharan harjoitusalue sijaitsee lähellä Santahaminan arvokkaita venäläiskasarmeja. Kasarmit ovat seisoneet paikoillaan jo yli 100 vuotta ja ne näyttävät yhä kuin eilen rakennetuilta. Ne ovat tärkeä osa Santahaminan maisemaa ja arvokasta kulttuuriperintöä. Suomen sodasta 1808 Santahamina siirtyi pikkuhiljaa venäläiseksi sotilassaareksi. Sai nimeksi Ostrov Lagerny, leirisaari. Lähes 100 vuoden ajan täällä Viaporin tykkijoukot harjoittelivat. Viaporin jalkaväkijoukot harjoittelivat, olivat kesäleireissään, teltoissa, kevyissä majoissa. Vuodesta 1907 lähtien rakennettiin Santahaminaan, kuten muuallekin Suomeen, punatiilikasarmialueita. Näitä punatiilisia, suojeltuja, arvostettuja rakennuksia on täällä noin 50. Ja täällä on myös asemakaavoineen alueet museoviraston suojeluksessa. Vuonna 18 suomalaiset ottivat sitten venäläisten jälkeen nämä kasarmit käyttöön. Tämä alue toimi muun muassa ilmailujoukkojen ja hyökkäysvaunun rykmentin kasarmialueena 20-luvulla. Myöhemmin täällä palveli rannikkotykistöjoukkoja, ilmatorjuntajoukkoja ja toisen maailmansodan jälkeen sitten nykyisen kaartin jääkärrykmentin edeltäjät, jääkäripataljoona 2, Uudenmaan jääkäripataljoona. Ja nyt koko kasarmialuetta hallitsee Helsingin puolustuksesta vastaava kaartin jääkärirykmentti. Santahaminan varuskunnan ja sen arvokkaiden rakennusten peittymisestä alueen vankkoihin metsiin saa hyvän kuvan kipuamalla saaren keskellä sijaitsevaan vanhaan vesitorniin. Sieltä aukeavat metsäiset näkymät Kruunuvuoren selän yli Helsingin keskustaan. Avomerelle päin katsottaessa näkyy harjoitusammunta paikkana ja lintujen levähdysalueena tunnettu Riviera Matalikko. Metsien keskelle piiloutuu myös 2 lampea. Niistä Likolampi, joka on entinen jätevesiallas, on nykyisin lintukosteikko. Siellä pesii muun muassa mustakurkku-uikkuja, telkkiä ja muita vesilintuja. Korkealle kohoavien mäntymetsien sekaan piiloutuu luontoaarteiden lisäksi kulttuuriaarteita. Nykyinen maanpuolustuskorkeakoulun alue, jossa sijaitsee myös vanhoja venäläishautoja ja muistomerkkejä, on valtakunnallisesti upea funkkisajan kokonaisuus. Arkkitehti Olavi Sortan ja puolustushallinnon arkkitehtityöryhmän työn piti aikoinaan valmistua Suomen vuoden 40 olympialaisiin, mutta sota ehti väliin. Kaikkineen Suomesta on vaikea löytää harmonisempaa eri aikoina rakennettujen rakennusten, kulttuurikohteiden, luonnon ja muinaismuistojen kudelmaa kuin Santahaminasta. Saari on samaan aikaan vilkas asuin- ja työpaikka, upea luontoalue ja eräänlainen elävä historian kirja läpi Suomen historian ja etenkin Helsingin tärkeimpien vaiheiden. Santahamina on paitsi sotilasalue myös satojen ihmisten koti. Varuskunnan alueelle on rakennettu nykyisin hyvin arvostetut arkkitehtien Heidi Vähäkallio-Hirvelän ja Reino Lamminsoilan suunnittelemat kerrostalot. Ne sijoittuvat upeasti mäntymetsien keskelle, kuten vanhemmatkin rakennukset. Ilman saaressa toimivaa varuskuntaa Santahamina olisi vain jonkinlainen tyhjä menneiden aikojen kulissi. Sen luonto köyhtyisi ja kuluisi vähitellen paljon aiempaa niukemmaksi.
Santahaminan luonto elää varuskunnasta ja varuskunta paljolti myös luonnosta ja saaren kulttuuriperimästä.